Se on pojat nyt sillä tavalla, että me ollaan vähän pattitilanteessa kahteen kauteen, niin ei ole saatu yhtään maalia. Patti, se jäli, mikä sä teet omissa jutaan syksyllä! Mä olin Kossilla tuossa lomamatkalla, niin siellä tapasin semmoisen pelivälittäjän siinä rantapaarissa, niin ihan käteisellä sen nostettua vähän lisävahvistuksia tonne kärkeen. Kolme oikein hyvää pelaajaa, että tässä on ensimmäisen on Zinedine Zintonic. Seuraavaksi tässä on sitten sellainen kuin Alessandro Del Piero. No, Christian Pieri. Kuules poika, se on sillä tavalla, että sut on pieruna ostettu, pieruna pidetä ja pieruna myydään. Sitten meillä on viimeisenä Ronaldo. Tiedätkö mikä Ronaldo tää on, mutta niin hyvin samannäköinen. Ei muuta kuin pelaa peliä nyt sitten. Maali ei olisi huono. Me hävitään tää illan peli.